lähde kelkkaan. Mennään Piikolaan. Mitäs mä siellä teen? No ei, no mitä niin ihmeellistä. Akseli taitaa varma tuosta meidän plikasta. On vaan jo ruvennut vähän ostaa puseroa. Toi sä olisit kamalla. Otto, kattokaa niin kun plikka pulotti niin perkeleestä. Mitä se? Ku isäs nosta. Oisin mäkin sen saanut. Olis tainnut jäädä saamati. Onko se sali niin iso herra, ettei se ihan tavallisessa reissä voikaan matkustaa? Ei se mikään herra on. Sehän on suutari. Mitäs mä? Minkäs sanoin niin kuin meet? En mä mene minnekään. Musta on vaan hauska kävellä. Mitä toi isä tuijottaa? No totta, mä jossakin silmiäni pidän. Viekää tie se reikki, kun kerran toittekin. Me lähdetään kylille. Ihan painava. No mes rekee. Et sä jaksa. Mitä? Tommosen varpusen mä työnnän vaikka. Sulla on sitten pirun nätit nää tallukat. Elänyt. Kuinkas pieni jalka sulla oikein on, kun se tämmösiinkin sopii? Niin vaikka pienihän sä oot kyllä itsekin. Entäs? Tuleeko huomenna 7:00 vaikka Töyryn tiehaaraan? Nyt mun pitää lähteä. Olis vähän asiaa. Jaha. No asiat pitää puhua. Niin sitä mun ja Elinan asiaa. Joo. Mitäs asioita teillä on? No kyllä kai te sen tiedätte. Mistäs mä teidän asianne tiedän? On ajateltu vähän, että mä nain Elina. Ai niin. Että naimalla oikein, poika meinaa. Niin, kyllä niitä nyt. Joka poika naimassa on, kun joku ensin tekee. Ruokkii ja vaatettaa. Vaikka, miks en mä nyt sitä annakki? Paljonko sä maksat siitä? Paljonko te haluatte? No, olisiko viinapullo mielestä liikaa? Kyllähän mä nyt sen maksan. Poika ostelee meiltä tytärtä. Minä viinapullolla lupasin. Mitäs mieltä äiti on? Vuoden päästä se meilläkin plikka kulkee sitten persillä pykäsiin varrella. Laata pittelöitä. Yeah.
Minna ja Akseli, työväen talo on oikea paikka teidän häittenne pitämiseksi. Sosialismi on eräänä todistajana teidän häissänne. Talo on vihitty käyttöönsä nyt tällä ensimmäisellä toimituksella. Ja on mukava ajatella, että tämä toimitus oli vihkiminen. Sillä vihkiminen on yhdistämistä, ikuisesti ja eroittamattomasti. Ja siksi se sopii niin hyvin tähän taloon, joka on ja on oleva meidän kaikkien yhdistymisen symboli. Siirrettäisiin hellaa pakariin ja tehtäisiin siitä keittiö. Pirtti jäisi silloin pyhähuoneeksi. Tehdään vaan. Pannaan sitten pirttiin paneeli. Joo, mutta vaan puoli seinää. Yläpuolelle tulisi ihan oikea seinäpaperi. Huomasitko, kun kirkkoherran rouvan visersi, kun se onnitteli? Niin kattos. Ei ne herrat naamalla saa mitään näytä. Mitä sä tykkäsit Sannin puvusta? En mä sitä nyt niin kattonut. Mutta sä olit kyllä niin mukavan näköinen, että oikein häijyä teki. Toisen Plutonan päällikölle A. Koskelalle. Plutona liikekannalle heti ilman vähäisintäkään viivytystä. Yleisesikunta määrännyt kaartit liikekannalle. Vallankumous on alkanut. Toisen Plutonan on ryhdyttävä viipymättä suorittamaan tehtävänsä sovittujen ohjeiden mukaan. Mahdollinen vastarinta murskattava nopeasti ja säälimättä. Suomen työväenluokan nimessä eteenpäin toverit, K.A. Ylöstalo, luettuasi polta käsky. Mikä se oli? No se oli vaan lähetti. Meidän on käsketty kokoontua työväentalolle kaiken varalta. Messä nukkuu vaan. Nukkuun. Viikkoa mä en oo enää nukkunut. No ei tässä mitään syytä poraamiseen oo. Ei täällä mitään tapahdu. Teillä säkit mukana. Mitkä saakelin säkit? No ne säkit, mihin tavarat pannaan. Eiks tähän aikaan yleensä lähetä varkaisaan? Olen saanut esikunnasta tiedon, että vallankumous on alkanut. Pitkät puheet on nyt sitten turhia. Mä lähden takavarikoitteen aseita määrättyjen miesten kanssa. Ja Oskarin osasto jää tänne työväentalolle vartioon. Ja muistakaa sitten, kun joudutte ihmisten kanssa tekemisiin, niin pitää olla kunnolla. Mutta asiassa jämpti. Älä nyt sitten turhaa huolehdi. Pojat, tulkaa sanomaan hyvästi isälle. No, olkaa skilttiä poikia sitten.